Sovitaan alku, että kaikki meistä on ennakkoluulottomasti hyviä ihmisiä ja haluaa rakentaa paremman maailman. Tässä sarjassa mä kommentoin ja kopioin Jussi Halla-ahon blogia Skripta, kirjoituksia uppoavasta lännestä. Ja tänään puhutaan siitä, että voiko SDP sallia homofobiaa, sovinismia ja muita islamilaisia arvoja silloin, kun heidän jäsenensä on muslimi. Ja onks tää reilu? Mennään aiheeseen. Ruotsin islamilaisen liiton johtaja Omar Mustafa valittiin Ruotsin sosiaalidemokraattien puolueen hallitukseen vuonna 2013, ja sitä ennen hän oli lausunut juutalais- ja homovastaisia kommentteja, mutta myös hänen johtamansa yhdistys oli kutsunut Ruotsiin puhujavieraiksi islamistisia fanaatikkoja. Mustafa ehti istua puolueen hallituksessa vain 6 päivää ennen kuin hänet painostettiin eroamaan. Tämän yhteydessä nousi keskusteluun oululainen sosiaalidemokraattien varavaltuutettu imaami Abdul Mannan, joka johtaa Pohjois-Suomen islamilaisyhteisöä. Hämmennystä herättää siis se, että sosiaalidemokraattien arvot on hieman erilaisia kuin mitä islamilaisessa kulttuurissa yleensä on. Abdul Mannan ei esimerkiksi hyväksy homoseksuaalisuutta ja naisen velvollisuuksiin kuuluu olla kotiäiti. Mielenkiintoista on se, etteivät sosiaalidemokraatit koe ongelmana sitä, että homoseksuaalisuutta vastustetaan suoraan heidän riveistään ja yhteiskuntaan lietsotaan sovinismia. Meillä lienee syytä epäillä, että kantasuomalaista henkilöä ei ikinä hyväksyttäisi SDP:hän, mikäli hän heittäisi tällaisia juttuja julkisesti. Siksi me voidaan kysyä, että onko SDP sitä mieltä, että muslimeille on sallittava sellaisia näkemyksiä, jotka ovat kiellettyjä kaikille muille. Abdul Mannan on itse sanonut, että SDP on muslimeille parempi vaihtoehto puolueena, ja tämä ei johtune siitä, että SDP on sukupuolten tasa-arvon ja seksuaalivähemmistöjen oikeuksien puolue, vaan sen voisi luulla johtuvan siitä, että SDP on avokätisten tulonsiirtojen puolue. Ja myös SDP:llä on hyvä syy ottaa maahanmuuttajat omaan puolueeseensa riippumatta siitä, että he ovat arvokonservatiiveja, sillä SDP tarvitsee tulevaisuudessakin äänestäjiä säilyttääkseen oman valtansa. Ja mikä olisikaan sen parempi keino kuin ottaa Suomeen lisää maahanmuuttajia, jotka tarvitsee rahaa, jota SDP suostuu antamaan. Suurin osa Eurooppaan tulevista muslimeista elää tulonsiirtojen varassa muun yhteiskunnan elätettävänä. Tämä johtuu siitä, että heillä ei ole mitään, mitä eurooppalaiset työmarkkinat tarvitsisivat. Muslimiväestö tarvitsee siis juurikin sellaisen hallituksen, joka takaa mahdollisuuden pysyvään elämiseen yhteiskunnan rahoilla. Ja toisaalta myös sellaisen hallituksen, joka koostuu puolueista, jotka välttävät hienotunteisesti islamin kulttuurin ja sen käytäntöjen kritisoimista. SDP:n politiikka mahdollistaa juurikin sen, että muslimiväestö voi elää ottamalla maksuja vastaan vääräuskoiselta kantaväestöltä. Demarit uskoo, että puolueen periaateohjelma karkottaisi pahimmat fundamentalistit, mutta tässä kohtaa lienee syytä muistuttaa, että Ruotsin maahanmuuttajat äänestävät vasemmista blokkia, koska me kaikki tiedetään, ettei periaateohjelman rikkomisesta seuraa mitään. Ja Mannanin tapaus osoittaa juurikin sen, että SDP:n periaateohjelma ei koske muslimeja. Pitäneen kysyä, että kumpi on suurempi ongelma rehellisen politiikan kannalta? Se, että puolueeseen hyväksytään tahoja, jotka eivät jaa puolueen perusarvoja, vai se, ettei puolueen arvoja jakamattomia soluttautujia poisteta puolueesta tai edes rangaista sanktioilla puolueen periaatteiden rikkomisesta. Välillä lännessä kuulee myös sellaisesta käsityksestä, että muslimien keskuudessa olisi liberaaleja näkemyksiä, mutta saa ne muistuttaa siitä, että globaalissa muslimiyhteisössä liberaalit näkemykset ovat todella pieni vähemmistö, eikä ole syytä olettaa, että Eurooppaan tulleet muslimit olisivat jostain syystä liberaaleja. Tämän julkaisun lähteestä löytyy linkki Pew Research-tutkimuslaitoksen raporttiin, josta kannattaa vilkaista, miten homoseksuaalisuutta ei hyväksytä islamilaisissa maissa, Lähi-idässä ja Pohjois-Afrikassa. Tästä käy ilmi, että 90% tuomitsee homoseksuaalisuuden. Ja samanlaisia lukuja löytyy myös avioliiton ulkopuoliseen seksiin, aborttiin ja naisten asemaan liittyen. Maailmanlaajuisesti ajatellen islamin uskolla ei ole mitään tekemistä vapauden ja liberaalin demokratian kanssa. Mikäli tämä ei tunnu uskottavalta, niin saaden muistuttaa myös siitä, että islamilaisten maiden edustajat ovat marssineet ulos YK:n ihmisoikeusneuvostosta silloin, kun käsiteltiin seksuaalivähemmistöjen oikeuksia.
Toki länsimaissa asumisella voi olla maalistava ja liberalisoiva vaikutus osaan tulijoista, mutta on huomioitava, että Suomeen saapuvat muslimit tulevat juuri niistä kaikkein konservatiivisimmista ja fundamentalistisimmista kulttuureista, ja he eivät pakene uskontoa, fundamentalismia tai konservatiivisia arvoja, vaan he pakenevat yhteiskunnallisia konflikteja ja yleistä kurjuutta. Yksittäisten liberaalien muslimien vaikutus koko muslimiyhteisöön on täysin mitätön, ja mikäli maahanmuuttajien sopeuttaminen yhteiskuntaan ei onnistu, niin heistä voi muodostua oma yhteiskunnan ulkopuolinen yhteisö, jossa uskonnollinen konservatismi ja radikalisoituminen on yhä todennäköisempää. Konservatiiviset näkemykset ovat islamilaisen maailman valtavirtaa, ja me kaikki tiedetään, että sosiaalidemokraattien imamin Abdul Mannanin näkemyksille on kysyntää, sillä muuten häntä ei äänestettäisi. Ja kun me tunnetaan numerot maailman muslimien näkemyksistä ja havaitaan Abdul Mannanin äänimäärä, niin ei ole mitään syytä uskoa, etteivät hänen sovinistiset ja homofobiset näkemyksensä edustaisi Pohjois-Suomen islamilaisen yhteisön keskimääräisiä näkemyksiä. Itse mä en olisi huolissani siitä, että muslimien omat islamilaiset puolueet menestyisivät politiikassa Suomessa, vaan pikemminkin siitä, että SDP:n kaltaiset tavalliset puolueet alkavat hyväksyä radikaaleja ja konservatiivisia näkemyksiä oman suvaitsevaisuutensa sokaisemina. Vasemmistopuolueiden poliittisissa intresseissä on myös hyväksyä joukkoonsa kenet tahansa, jonka ihonväri on sopiva, sillä tällöin he saavat kyseisen maahanmuuttajaryhmän omaan äänestäjäkuntaansa. Valitsemalla Abdul Mannanin kaltainen johtaja yhteistyökumppaniksi, SDP on tehnyt hyvän siirron poliittisesti, mutta samalla se tukee sellaisia arvoja, jotka eivät kuulu länteen. Se on yksiselitteisesti hyvä asia, että muslimitkin osallistuvat demokratiaan, mutta äänestäjän kannalta olisi oikeudenmukaista, että puolueen toiminta ja jäsenet vastaisivat niitä arvoja ja niitä kriteerejä, mitä puolue väittää edustavansa.